tarkoitus on etsiä ne. Jimme ja Mari. Kyllä. 90 minuuttia ja otetaan takaisin. Mun harjoitus, että se oli kyllä. Tulee suunnistaa tosi helposti, että sopii tosi hyvin ja jalalle ystävällisesti. Ja tekee nyt työtä joukkueensa eteen. Siinä heti alussa nähtiin, kuinka yksi joukkue on. Joo, se vähän tota minun isäpaita, vaikka noin molemmat. No, ei se joudu veti ostaa, vaan ainoastaan käytä kilpailla sen näistä. Tsemppiä meillekin. Normarissa nyt. Ootko? On. No. Hyvä. Kiitos. Huomenta. Tsemppiä. No joo. Kiitos. Onko se tämä? Nyt oli start. Vito. Yes. Tsemppiä. No niin, eikö vaan. Mitenkäs tämä tuota... Viimattu kiinni. Pitkä keto. Okei, okay. Me ollaan, missä me ollaan? Lähdön tulossa. Urheilujuomaa täältä. Yes. Jatkuu. Yes.
kivikkoa ja louhikkoa. Siellä kulkea on hankala, kun on kivikko ja louhikko. Nyt etsitään rastia numero 8. En tiedä matkasta, mutta aika on mennä. Tunti 14 minuuttia. 74 minuuttia. Ei tätä ihan puolessa välissä ole. Suopursu on oiva mahaste haue. Kyllä. Siihen vaan. Otetaan suopursua ja haue vatsa on tällä folio ja al dentex ja ei suolla. Avot. Tämä ei muuten oo se. Ei oo. Onko minä tullut tuohon? Pohjoisen näkyy tuo, sitten tuolta. Perkele.
Ei, kyllä se tuossa niin kuin aika paljonhan tuollekin sitten oli just, että päästä niin nyt alkaa olla rahti lähellä, niin kello on 120, niin, kello on 120, niin. Tuolla on 119, täällä on 120, on selvä, hyvä, mennäpä sinne sitten. Kyllähän niin kuin, se aika paljonhan tuossa, että ei niin vakavaa kuitenkin. Niin. Kuitenkaan ei ihan täysin sitä voitosta vielä kisata. Niin, niin eikä huijata. Niin. Puhutaan oikeasti joku muu numero, mikä on. Niin, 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 sitä just, että aika vähän sitä, sitä kuitenkin. Niin. Ja passi yhden rastissa. Ei ollut omaa rastia, niin tota, sinä rampas sitten äijää, kevään varmaan kymmenkunta, niin kaikki ehtii se sama kuin mitä minä. Ja siellä lopulta piti lähteä pois, ja siellä tullut kukka sitten. Enää kenen, kenellä olisi oikeasti ollut se. Niin, että me niitä missä on. Afrikkaan tuolla. Täällä on juoksuva vesi. Miten sitä ei? Onko se se ensimmäinen telekkarirasti, mikä oli tuolla? No. Tota, rasti, jossa tuolla päin se on ja missä päin se on, niin se kuuluu sinne se on aika lähellä rupeaa olemaan. Se on suuntaan saakeli. Äijät suvaattelee siellä pärisee.